Lähdetään katsomaan, millaista on harjoitteleminen Hipko Performance Training salilla. Harjoitteleminen Hipko Performance Training salilla alkaa aina henkilökohtaisella introtunnilla, missä valmentajan kanssa katsotaan se, että miten oma kroppa toimii, mitkä on tavoitteet, onko ollut loukkaantumisia, ja sen pohjalta rakennetaan yksilöllinen harjoitusohjelma, mitä toteutetaan sitten aina kun harjoitellaan. Harjoitus alkaa aina tässä lämmittelyalueella, ja lämmittelyalueella me tehdään foam rollerilla liikkeitä, me tehdään sellaisia venytyksiä, askelluksia, mistä tulee lisää liikkuvuutta, notkeutta, kehonhallintaa, koordinaatiota ja valmistaa siihen seuraavaan osuuteen, kun me siirrytään voimaharjoitteluosuuteen. Lämmittelyalueen jälkeen siirrytään voima-alueelle tekemään itse asiassa harjoituksen pääosuus, voimaharjoittelu. Voimaharjoitusliikkeitä tehdään yleensä 2 harjoituksia. Ne voi olla työntöliikkeitä, ne voi olla maastavetoa, kyykkyliikkeitä, mutta isoja liikkeitä, koko nivel liikkeitä, mitkä rasittaa vartaloa hermostollisesti ja hormonaalisesti niin, että ihmiset saa lisää voimaa. Voimaharjoittelun jälkeen siirrytään keskivartalo- ja apuliikealueelle. Apuliikkeet ja keskivartaloliikkeet täydentää sitä harjoitusohjelmaa, täydentää pääliikkeitä ja ennen kaikkea pitää huolen siitä, että selkä pysyy hyvässä kunnossa, hartiat hyvässä kunnossa ja niskat hyvässä kunnossa. Harjoitus päättyy aina kunto-osuuteen, jossa kehitetään maksimaalista hapenottokykyä. Se voidaan tehdä fillarilla lyhyillä sarjoilla, juoksumatolla lyhyitä sarjoja tai sitten kehon omalla painolla tehdään lyhyitä sarjoja. Mutta joka tapauksessa, että pussi nousee, tiputetaan pussi alas ja uusi lähtö. Voit luottaa salimme valmentajiin ja riittää, että harjoittelet 2-3 kertaa viikossa. Pidämme huolen, että harjoittelusi on nousujohteista. Yksittäisen harjoituskerran kesto on noin 1 tunti. Selkä on vahvistunut tosi paljon. Mä huomaan, että liikkuminen, painiminen on paljon kevyempää, kun on enemmän lihasvoimaa ja kestävyyttäkin. On räätälöity mulle se ohjelma, tykkään siitä. Ja kyllä tää on motivoiva, tää on tietty säännönmukaisuus ja kyllä se näkyy myös arjessa. Täällä on mukava käydä, täällä on mukavia ihmisiä. Kaikki sanoo hei toisilleen. Ja täällä joutuu enemmän tekemään koko kropalla töitä, kun kuntosalilla tehdään vaan käsillä tai jaloilla. Mä oon saanut hyvän mielen, hyviä ystäviä, parempaa kuntoa. Hauis on kasvanut, mitä mulla ei ollut aikaisemmin. Ei tarvitse itse miettiä sitä, että mitä tekee. Niin kuin tulee ja tekee. Täällä on aina joku paikalla. Tää ohjaa siihen terveellisempään elämäntapaan. Me tehdään täällä salilla uudenlaista fysiikkaa ja voimaharjoittelua. Tervetuloa tutustumaan.